Noniin, video alkoi. Toisin sanottuna ensimmäinen jakso. Toivottavasti sitä kuuluu muuten hyvin tonne. Joo, et toisin sanottuna ensimmäinen jakso, kun aito ensimmäinen jakso meni vähän hieleen ja semmoista, niin mukamat tässä, ei mitään. Achievement aina uudestaan, jee, niin kivaa. Joo. Joo. Village löytyy ihan tästä spawnin vierestä. Missäkään se mun spawni olikaan? Ai niin. Mun spawni oli jossain täällä. Siellä se bonus chesti on. Mitäköhän se sisältää? Kivaa kamaa. Toivottavasti sitä hiireä ei kuulu paljon tonne kuvaukseen. Ihan kiva puuta. Ei tuu kovin pitkiä jaksoi. Ei tuu pitkiä jaksoja, kun ei jaksa pelata pitkään, ellei kaveri oo mukana. Ja videoita tulee silloin tällä. En tiedä miten usein tai milloin tulee, mutta kyllä niitä tulee. Joskus. No, mäpä lopetan.